Sinne lähti sorsat niinku tykiin suusta. Niin morjesta. Oli tuossa viime yö tämmöisellä levähdyspaikalla. Raippaluodon silta. Suomen pisin silta mun tietääkseni. Tuolla on vessat ja pelit ja vehkeet, kaikki ihan bueno. Sitten tässä on tää uimaranta. Tuo itse asiassa muuten puupajakin jopa. Jossain ei kauheasti puuta tietenkään ollut, mutta joo, siinä pääsee tulistelemaan jos haluaa. Mäpäs käyn kattoon tuo ylhäällä. Mä en oo siellä ikinä ennen käynyt mun muistaakseni. Täällä oli muutama muukin yöpymässä. Mutta on kyllä ihan 5/5 puskaparkki, jos tätä puskaparkiksi voi sanoa. Niin, ja täälläkin on yksi tulistelupaikka. Joo, mulla oli nyt niin surkea aamupala, että seuraava vaihe on mennä johonkin kauppaan. Ja sitten mä jatkan matkaa tonne Kalajoelle. Kyllä ne on kelit kohdallaan. Tarkenee hyvin käydä uimassakin, kun täälläkin on, en tiedä kuinka lämmintä toi vesi mahtaa olla, mutta kuitenkin. Niin, on nyt Kalajoella. Mä odotin, että täällä olisi ollut enemmänkin porukkaa, mutta kyllä tää mulle passaa. Mä kaadan sen mun päälle, niin onko se ok? Okei. Mä jotenkin arvasin, että tää on ihan fine teille, että mä katselen itseni. Mut siinä ei paljon tarvita, kun mä oon aivan likimärkä. Mutta hei, käydään juomassa! Pissää tänne kappaleen saamaan ihan jäätäviä kappaleen. Tässä on Robin Pakkanen ja Alan Volkeri ja kappaleen on Dan Dust. Onkohan tää kämppinki niinku Suomen suurin? Kyllä tää taitaa onnella voittaa. Tai ainakin omasta mielestäni tää on aika lailla fiksumpi jotenkin. Tietysti sijainti vaikuttaa. Alkaa yllättävästi huikoon toi pari tuosta harmaata kun vetäsi tossa, niin on tää iso alue. Täällähän on noin kausipaikkalaiset, niin he on tässä näin ihan rannassa. Toi on toi koko ranta niin kuin ammuttu täyteen
noita kausipaikkoja. Mutta sehän ei mua haittaa. Mä oon vaan turistina täällä. Tästä saa hiukan kävellä autolla. 36 astetta näyttää toi mittari. Kyllä täällä ainakin pyyhkeet ja uikkarit kuivuu nopeata. Nonni, se alkaisi olla valmista. Sitten ei kun syömään. Täytyy oikein pistää paita päälle, ettei lokit vie. Mä oon ollut positiivisesti yllättynyt tästä mun kämppinki-valinnasta. Täällä on kyllä hyvin kaikki palvelut ja semmoset ja kaiken näköistä aktiviteettia löytyy. Ja tää ranta on ihan huippu. Tietysti kelikki osu kohdilleensa. Mut joo, tää on kyllä samoin ranta, että tää sopii niinku lapsiperheillekin oikein mainiosti. Joo, mut käydään vähän käpyttelemässä täällä rannalla. Joo, tätähän jatkuu vaikka kuin pitkälle tätä rantaa. Mutta oli mulla täällä ihan oikea syykin, minkä takia mä oon täällä Kalajoella. Ja sen takia mä otin täältä vielä toisen yön täältä campingistä, että kun huomenna olisi vähän tapahtumaa ja katsotaan nyt sitten, että mihin mä tästä Kalajoelta sitten jatkan matkaa. Varmaan pohjoisemmaksi. Ai niin, ja täällä on muuten kanssa samanlaiset suihkusysteemit niin kuin siellä Oulun Nallikarissa. Että se on ajastettu sillä, että siellä tulee yhdellä painalluksella tietyn aikaa sitä vettä ja top tip. Nyt ei siihen suihkuun. Huomasin semmosen, että kun sitä hantaakin pitää vaan pohjansa, niin sieltä tulee yhtä soittoa sitä vettä. Mutta semmonen. Tulipa taas opittua jotain uutta. Sitten seuraavaksi voi lähteä repiin märkää tonne surffari beach baariin. Tommonen sitten seuraavaksi.
yhtään ihmettele, että ihmiset kerta toisensa jälkeen tulee tänne sitten viettää leirielämää. Mutta joo, kyllä tuo campingissä, niin kyllä siellä alkoi pikkusen liikaa ole tuota porukkaa tietysti, niin kun on viikonloppu, niin alkoi ole oman makuun ehkä vähän liikaa väkeä. Tai no ei vaan. Ihan sopivasti oli. Kyllä nyt on ollut laiskaa kuvaamista, mut ajettu on sitäkin enemmän. Taas. Alkaa kyseenalaistaa tämän homman mielekkyyden, kun ulkona on ollut 30 lämmintä ja oho. Joo. Ilmastointi olisi kova sana, mutta kun ei ole. Muuta kuin räppänät auki vaan ja... Tai niin, on mulla tommonen tuuletin tossa tuhkikseen kiinni, mikä puhaltaa päin näköä sitten. Joo, jossain vaiheessa niin tein sitten semmosen peliliikkeen, että kävi kaupasta hakkeen jääpalasäkin ja sitten tämmösen hervottoma, mikä tää on? Tää on 2 litran tämmönen juomapullo. Tämmösen koukkasin Kärkkäiseltä ja tää täyteen jääpaloja ja sitten appelsiinimehua siihen sitten. Yllättävän kauan pysyi sitten oikeesti kylmänä täällä tietysti, kun jäätä oli pirusti. Mutta... Joo, mut tuli tuossa käytyä Haaparannassa. Nyt on Rovaniemellä. Oliko tää, mikä tää oli, Ounaskoski kämppinki. Pääsin tämmöiseen ihan rantapaikkaan oikein. Mutta juu toi... En mä jaksanut tonne Itä-Lappiin sitten lähteä kumminkaan ajaa enää tänään. On tää vieläkin kylmä. Kalajoella siellä oli kyllä oikein mukava. Ja se oli kyllä hyvä mukava tapahtuma tää Anchorset Motors. Ja oli siellä toki kiihdytyskisakin nyt tänä viikonloppuna. Että siellä mä en käynyt kuin eilen. Eilen sellainen pikemmin, että siitäkin sitten tulee varmaan jotain videomatskua. Mä veikkaan, että mä ympäsen siihen samaan sitten, mihin tulee sitä ankkureita ja moottoreita tapahtumasta. Että. Mutta se on nyt semmonen homma, että minä lähden suihkuun. On semmonen helvetin soija ollut päällä koko päivänä. Niin, että tietäkää toi nyt sitten, jos täällä meinaatte kalastella. Eilen ehtoolla mä äkkäsin, että tossahan on toi Jätkän kynttiläsilta on tuo. Taika mitä nyt tästä puskista näkyy. Kiivetäs vähän ylöspäin. Tuo on tuo Rautasilta. Siellä menee rautatie. Junien meteli vähän yllätti. Mutta täällä oli muuten kyllä
yllättävän rauhallista. Ainoa mistä nyt meteliä nyt tuli tietysti kun viikonloppu kyseessä, niin tuolta vastarannalta siellä soi musiikki aika lujalla. Ihan jees paikka. Mä voin tätä vaikka tässä nyt vähän näyttää semmoista yleissilmäystä. Tosi paljon täällä on ulkomaalaisia nyt ainakin. Niin jos mä oikein ymmärsin, niin täällä on 2 huoltorakennusta ainakin. Ne oli ihan siistejä. Ainakin se missä mä kävin. Ja varmaan ei tule yllätyksenä se, että suihkuissa on se ajastus. Ja sitten on se semmonen kattomalli, se suihku, että mistä mä en henkilökohtaisesti niin kauheasti välitä. Eipä haittaa. Vesi oli jälleen kerran kuumaa ja sitä tuli tarpeeksi kovalla paineella. Mä lähden tästä kohta puoliin jatkaa matkaa tonne Itä-Lappiin. Siinä on mielenkiintoisen näköinen vaunu. Kehtaa mennä kuvaan, kun on joku tanskalainen. Tuossa on toi yksi huoltorakennus. Sieltä löytyy kaikki tietysti suihkut ja vessat ja sen semmoset. Ja respa näkyy tuolla. Ja siellä on joku kioski kanssa. Ja siihen saa jättää roskansa sitten lähtiensä. Ja vesipisteitä on täällä pitkin poikin. Ja on täällä joku vanillakin oikein tullut asiallista. Joo. Mutta mä oon nähnyt tän paikan. Ja itse Rovaniemellä en aio nyt pyöriä. Sitten pieni pitstoppi napapiirillä. Arctic Circle. Ei vaan juu. Täytyy öljyt katsoa tosta koneesta. Piti eilen tsekata ne. Se unohtui. Pikkuinen tuulilasi puhdistustauko tässä jossain, mikä tää oli, Käyrämö. Seo. Kyllä nyt näkee taas. Se on se ruokatauko nyt sitten. Tähän se sitten loppuu, hyvä tuuri kelien suhteen. Kekkonen kai dikkaa. Tommonen pikku myyteri tuli nyt sitten. Mä oon melkein Saariselällä nyt. Joo, on toi kuukkeli pikkasen muuttunut siitä mitä se oli. Sehän paloi silloin. Koska se nyt olikaan, en mä muista, mutta kumminkin. Sieltä löytyi vähän niinku mitä vaan, mutta nyt mun mielestä niin esimerkiksi työkaluja ei juurikaan ollut.
kyllä täältä hienot maisemat. Ei siitä mihinkään pääse. Kyllä täälläkin on kaikkea möyritty. Taika niin. Tää on näyttänyt joka kerta samanlaiselta, kun mä oon täällä käynyt. Niin aina ollut saman näköistä. Että vähän on niinku jotain on keskeneräistä. Sit saakin lähteä ajelemaan kotiin päin. Pikkuhiljaa. Joo, sitten perinteiset tuliaisetkin on hommattu. Eli jääkaappimagneetteja. Ei tule kellään sitten mitään pettymyksiä eikä yllätyksiä. Joo, mutta sellaiset tuliaiset. Ja sitten tämmöistä jotain. Tää on... Mitä? Granaattiomena ja vihreätä teetä. Täti kehu, että on joku uutuustuote. Totesin, että en ole maistanut ennen, niin maistetaan nyt. Aika raikasta. Mitä valmistettu Bulgariassa? Ei keinotekoisia säilötäaineita, vaan luonnollisia aromeja. Joo, yllättävän hyvä. Ja ruoka- ja juomapuolesta vielä sen verran, että en kyllä tällä reisulla enää aamuisin kokkaa pekonia ja kananmunaa. Alkaa meinaa niin paljon tökkiä se pekoni, että täytyy tehdä jotain leipiä tai jotain enemmän. Mut juu. Ei pekonia ja kananmunaa enää loppureisulla. Tällainen turistina, kun ei ole tottunut noihin poroihin silloin, niin sitten kun niitä katsoo täällä silmä kovana, että onko poroja tulossa tielle tai jotain, niin alkaa kaikki epämääräiset möykyt näyttää porolta sitten jo. Mutta kyllä niitä nyt on näkynyt aika paljon. Ja siitäkin tietää sitten, että on vähän sellaisia vaaran paikkoja, kun sellaisia veriplänttejä on ollut tuolla tiellä, että kyllä niitä on sit jäänyt auton alle. Ai niin, muuten kun täällä päin kerran ollaan, jälleen kerran, niin vois käydä kattoo vielä toisenkin semmosen legendaarisen turistirysä. Mä oon kohta perillä, että aika niin mitä tästä oli matka? 14 kilometriä vielä sinne. Täällähän järjestetään kaikkia hula-huurona kisoja ja mitä kaikkia. Mutta katsellaan vähän ympärillemme. Ja poroja on täälläkin tietysti.
Siinä he chillaa. Kommeet sarvet oli noilla. Kannattaa poiketa, jos ei ole käynyt ennen. Itse on käynyt täällä monta kertaa. Ja on ollut kultaa kaivamassa. Lapin kullankaivajan liiton valtauksella muutaman kerran. Ollaan jopa kultaa löydettykin. Mutta kyllä se enempi on ollut sitä soran pesemistä. Ja sitten jos joku kuvittelee, että sillä jotain rahulia on tehnyt sillä lapiokaivulla, niin ei me ainakaan tehty. Kun ottaa huomioon, että rakennettiin itse rännit, sitten hommattiin vesipumppu, letkut ja sitten kaikki polttoainekulut, että tultiin tänne päin Suomeen sitten kultaa kaivamaan intopiukassa. No ei mitään, käteen jäi kokemuksia niistä reisuista. Ja se on hyvä se.
käsittämättömän paskasa kunnossa toi tie, että jos verorahoilla teitä kunnostetaan, niin ei ne ainakaan täällä näy. Siellä oli semmoista saatanan nyrkin kokoista murkulaa. No, eipä siinä mitään. Ihme, kun ei mitään renkaita hajunnut taikka mitään muuta. Joo, tämmönen avautuminen tähän väliin. Jos olisin tiennyt, että kuinka kamalassa kunnossa toi tie on, niin en olisi lähtenyt täältä ajamaan. Katsotaan vähän, että millainen toi muistomerkki tuossa on. On sitä ollut kovat kahakat täälläkin. Tää matka jatkuu. Ai niin, tää oli muuten yksi syy, minkä takia mä poikkesin tähän. Että mainostettiin, että vessa. Niin, kappas. Se on jännä, kun kaikki täytyy rikkoa ja pistää paskaksi. Ja sitten kun ollaan kovan kotimaisen rokkikukon kotinurkilla tai syntymäseuduilla, niin totta kai täytyy Andy McCoyn patsas käydä tsekkaamassa. Joo, en tiedä onko ihan näköinen, mutta kyllä sitä tunnistaa. Nyt on ainakin pätkän matkaa tuommoista hyvää asfalttia. Katsotaan, koska tää muuttuu taas kyntöpelloksi. Mutta nyt kelpaa. Siinä meni nyt viimeiset krokijäät. Voi saakeli, mitä mä nyt teen? Nopeat jaffat ja pari voikkoleipäätä. Jaksaa taas körötellä. Rukalle olisi 80 kilsaa. Sallaan. Hetkonen. 60 kilometriä. Mutta kyllä mä taidan mennä sinne Rukalle. Muistaakseni ei pitäisi puhua ruokasuus. Muistaakseni en oo kesällä siellä käynyt. Kuusamo! Me ollaan sitten Pohjois-Pohjanmaalla. Vaikka esimerkiksi Rukaakin markkinoidaan aika tehokkaasti niin kuin lappilaisena paikkana, mutta ei sen väliä. Ja tää on pelkkää vettä sitten. Se oli ihan hyvä kebab-kotsonen. Mä lähden nyt seuraavaan paikkaan. Munhan piti jäädä tänne yöksi. Suunnittelin meneväni tonne Ruka-kämppinkiin. Mutta kyllä ne on hinnoitellut meikäläisen ainakin pois täältä. En mä ala maksaa tyyliin melkein 50 siitä, että mä oon yön siinä ja käyn suihkussa ja tällä. Juu, en todellakaan.
Tää oli Kylmäluoma retkeilyalue. Siinä tuli yksi yö vietettyä sitten. Sitten pieni pysähdys. Mä oon täällä nyt Suomussalmen liepeillä tällä hetkellä. Täytyy vähän öljyä tsekkailla. On tässäkin paikassa varmaan paljon verta vuodatettu, mä veikkaan. Ja vuotamisesta puheen ollen. Huomasin semmosen jutun, että vetari Stefa varmaan vähän vuotaa. Tuo sisemmä takarenkaan kylki vähän kosteena peräöljystä. Ai. No, kyllä Stefat on nyt sitten 3-4 vuotta kestänyt. Taikka sitten perähuohoti on tukosa, että en tiedä, mutta jotain asialle on nyt tehtävä. Ainakin katsottavaa, että peräöljyä on tarpeeksi. Kun ei se ole sentään koko takarenkaan kylkimärkänä, vaan se on sellainen yhdestä kohtaa. Et pikkasen se hikoilee jostain. Hiljasta kansaa. Ihan niin kuin näitä olisi tullut tänne lisää vuosien mittaan. Joo, tää on tää yksi tämmönen suosittu yhden sortin nähtävyys. Tää on sellainen ehtoon hämärissä, kun tuosta ajaa ohitte, niin tää on suht kriipyn näköinen paikka. Näistä sitten ihan tarkastaa tästä hyllystä, että mikähän se on se tällainen jotakin. Joo, nämä on maailmat 25. Joo, ja onko rampua tuossa? Moi! Mä vähän kuvaan tässä lomavideoa. Ihan kiva paikka. Mutta mä koitan suuntia tonne yhdelle korjaamolle, jos sieltä saas lainaa semmoista 6-koloavainta, että mikä kävis tohon perän proppuun, sais ne peräöljyt sekattua. No niin, nyt on peräöljyt sekattu ja hiukan lisättykin. Mä lainasin vaan tosta korjaamon pojilta työkaluja ja oli omat öljyt ja muut mukana, mutta kumminkin heitin pojille sitten pari kylmää olutta tuolta jääkaapista toi työkalujen lainasta, niin sillä ei pikku kiitoksena. Kyllä sinne perään melkein litraa meni öljyä. Tosin auto oli sen verran vinosa, että mä sain ehkä vähän ylitäytettyäkin sitä, mutta kyllä nyt täytyy Kajaanin Motonetista hakea sopivat kuusiokolot ja niin. No mä olin ihan 100% varma, että mulla on mukana tonne peräroppuihin sopiva kuusiokoloavain, mutta eihän mulla semmoista tietenkään mukana ollut. Mutta kyllä se näköjään sen verran vuotaa, että taika niin, en mä tiedä kuinka kauan toi on vuotanut toi vetari Stefan, mutta
jonkun aikaa. Että kyllä se nyt näyttää semmoselta, että mä oon täällä Kajaani pohjoispuolella. Ja Pirkanmaalle tarvis hieroon menee, niin mä pikkusen veikkaan, että täytyy tuossa matkalla vielä lisätä tuota peräöljyä jossain vaiheessa. Kun sitä noin paljon kumminkin meni äsken, että no, ei mitään muuta kuin haen peräöljyä lisää ja tosiaan sopiva kuusiokoloavain. Kyllä se siitä sitten. Täytyy vaan välillä konttailla auton alle. Vaikka jos mitä inhoon näillä reisuilla, niin kaikenlainen kenttäremontti, niin ne on niin kyllä niin syvältä. Sinänsä tähän ei ole kyllä juurikaan tarvin mitään koppuloida tuolla tien päällä. Että mutta ei nämä mersukka ihan ikuisia ole, vaikka joku niin luulee. Muutaman mutkan kautta on nyt menossa niin kuin Sievistä Kauhavan suuntaan. Ja täällä on tie ainakin ihan prima, onneksi. Karavan lyfe vaan jatkuu. Tulin Evijärvelle. Tämmönen Sillankorvan leirintäalue. Alkoi olla niin kuin mittatäysi ajamista tälle päivälle. Vähän on mielen päällä tietysti toi, kun peräöljyt vuotaa, niin taika vuotaa, mutta no, jonkun verran kumminkin. Parempi vaan tykittää kotiopäin pikkuhiljaa. Kyllä siellä Itä-Lapissa kun olin, niin siellä teki mieli tietysti lähteä Norjan puolellakin käymään, mutta sitten kun huomasin sen, että peräöljyä vuotaa, niin juu ei. Paljon parempi pelata varmaan päälle vaan. Kun ei sitä tiedä kanssa, että jos se vuoto olisikin pahentunut, mitä se nyt ei ole todennäköisesti kyllä tehnyt, mutta ainakin katteli, että oikein puoleen sisempi takarengas, niin siinä on semmonen vajaa puolen rengasta niin kuin sillain märkänä siitä peräöljystä. Niin. Ja muuta jos se olisi pahentunut jossain siellä Norjan vuonoissa, niin kyllä siitä olisi suoraan sanottuna vituttanut aika lailla. Että mieluummin tällä päin. Ajellaan kotiopäin korjailee autoa sitten, kun taas löytyy motivationia. Mutta juu, nyt kelpaa taas suihkuraikkaan ruveta kokkailemaan pitkästä aikaa. Kun tällä reisulla on huomannut, että yhtä lohisoppaa lukuun ottamatta kaikki muut ruuat on ollut kyllä semmosia, että jotain huoltoasemaa purilaisia, kebabpipizzaa, ja törkeän rasvaset makkispekkikset ja sen semmoista. Niin seuraavalla reisulla niin en todellakaan syö mitään tällaisia grilliruokia, en yhtään. Et kyllä se täytyy olla jotain oikein kunnon ruokaa, eikä tommosia mättöjä. Toki siitä saa syyttää omaa laiskuuttakin sitten, että ei sitä aina vaan viitti. Ja huomenta. Top tip. Ei kannata parkkeerata yöksi puun lähellä. Ei vaan.
On varmaan tuulen suunta kääntynyt tai jotain, kun mä eilen katoin, että oksat ei ota kiinni. Ottaa sittenkin. Sillä lailla. En mä tiedä minkä takia se ei eilen tänne tulleensa pitänyt mitään ääntä eikä mukamas ottanut kiinni sieltä, tai sitten mä en vaan huomannut. Tässä on aika kiva tää ranta. Eilen tuli vettä niin törkeästi, että en mä viittinyt tänne lähteä paljon hepailemaan ja kattelemaan mitään, mutta olisi ollut oikein hellekeli, niin olisin kyllä mennyt uimaan. Kyllä tuo mun mielestä kaikki saunat ja sen semmoset löytyy. Ne on kyllä niin viileä, että sai heittää suosiolla pieruverkkarit jalka ja hupparia päälle, kun tänne tuli. Mikäs toi tossa? Onko toi joku saunalautta? MS Ramona. Joo, sitten täällä on tommonen pieni ravintola, kun oliko se Uittohovi. Oikein semmonen idyllisen oloinen ravinteli. Kaiken kaikkiaan. Joo, en oo ennen ollut tässä paikassa, mutta saatan joskus toistekin eksyä tänne. Kattelin, että täällä on joku toinenkin matkamersu. Siellä on juu jollain uljas ratsu. Mut joo. Tästä on aika tarkkaan 280 kilometriä kotiin jo. En tiedä. Jos mä löydän jonkun kuivan parkkiksen, sitten mä saatan ehkä tsekata noin peräöljyt, mutta en kyllä muuten. Ja varsinkaan, jos alkaa satamaan, niin en varmasti konttaa auton alla silloin. Mutta ei mitään, matka jatkuu. Se oli todennäköisesti tän reisun toisiksi viimeinen tankkaus. Mä veikkaan, että seuraava kerran tankkaan Pirkanmaalla Häijäässä. Tai Häijääsä. Joo, kyllä tällä reisulla on noin kelit varsinkin suosinut, et ei oo ollut mitään isompaa niitten suhteen. Toki toi kuumuus oli vähän ilkeä tämmöisellä vehkeellä, kun ei ole ilmastointia, niin toi. Ja sitä eilistä vesisadetta tietenkään en kaivannut millään muotoa, mutta oli se ihan hyvä. Ilma viileni. Ei kai tässä ajellaan eteenpäin. Sitten syöksytäänkin auton alle niinku sukkula Veenukseen. Onneksi joku oli laittanut propun piukka. Eli mä itse. Katsotaas. Joo. On öljyä. Ei tarvitse avata ton enempää. Kiristysmomentti on 2 posken tutinaa. Noin. Mä oon nyt tässä vähän miettinyt, että onkohan mä oikeasti vaihtanut noita vetaristefoja tähän. Kun mulla on ollut kyllä vetarit pois paikaltaansa. Silloin kun jotain jarrujen kanssa nypläsin tätä ja
Ja toi. Jotain mä sinne pistin uutta silloin, mutta kun en vaan muista. Mun täytyy tarkistaa, kyllä mä oon kaikki laittanut ylös, mitä mä oon pistänyt tähän vehkeeseen, että on kaikki kuitit ja yhteen vihkoon on merkannut kaikki mitä on rakennellut, mutta kun jos mä olisin vaihtanut uudet Stefat, niin en mä usko, että ne nyt olisi yhtäkkiä ruvennut vuotaa tällainen muutaman vuoden sisään. Tietysti nykyaikana ei voi olla mistään varma, kun suuri osa tuotteista on silkkaa paskaa, niin no, mutta joo, on ainakin peräöljyä riittävästi. Se olikin sitten varmaan tämän reisun ehkä paras ja terveellisin ruoka. Veikkaisin. Joo, kyllä on tällä reisulla sortunut syömään semmosia höttöjä, että Mutta se on ollut omaa laiskuutta ja sitten kun kerta kaikkiaan ei ole ollut välttämättä lounaspaikka auki ja tällainen, on tullut sorruttua niihin kaiken näköisiä höttöruokia. Niin, ja keli on taas semmonen perus Suomen kesä. Kattokaas. Saa varmaan ajella vesisateensa kotiin loppumatka. En muista puhunko jossain vaiheessa häijään nesteestä, mutta tämähän on APC nykyään. Tosiaankin. Mutta reisun viimeinen tankkaus suoritettu. Sitten täytyy poiketa kaupassa hakea vielä saunajuomaa. Kotona. Sitten ei muuta kuin saunaa lämmittää. Reisu meni kyllä muuten kaikin puolin hyvin. Mutta mitä nyt tietysti toi peräöljy vuoto vähän häiritti ja oli mielen päällä, mutta muuten oli ihan ok. Ja semmonen huomio tuli tehtyä, että todellakin kun lähtee tonne johonkin reisuun, niin kannattaa netistä tarkistaa ihan suosiolla, missä on tietöitä, ja välttää niitä reittejä. Itsehän en kattonut tietenkään yhtään mitään, ja Mapsi saa varmaan asetukset mitä on, että rallatteli vaan menemään ja se kyllä kostautui, kun joutui semmosilla helvetin kyntöpelloilla ajelee. Mutta eipä siinä mitään. Vehkeet pelasi ja ukko pelasi, että ei siinä sillain. Ja mä kattelin, että kilometrejä tuli tuolla reisulla semmoset 2500 kilsaa. Ja polttoainetta meni karkeasti, menikö joku 300 litraa. Että kyllä sitäkin siinä palo
saattoi tietysti mennä enemmänkin. Kyllä mä niitä kirjailin vähän ylös, että Kärkkäisellä oli halvinta dieseliä meikäläisen reitillä, että se oli euro 50 jotain päälle. Ja Ruotsin puolella mä en huomannut tankata. Siellä olisi ollut todennäköisesti halvempaa vielä. Mutta muuten oli pääsääntöisesti jotain euro 70 ja sen semmoista. Ja mitähän vielä? Niin, ja ihme kyllä, ainuttakaan hyttystä en nähnyt koko reisulla. Mutta poroja, niitä joutui väistelemään aivan älyttömästi. Mäkin olen jonkun verran Lappia kumminkin kiertänyt erinäisillä reisuilla. Ja milloinkaan ennen poroja ei ole ollut niin paljon tiellä, mitä tällä reisulla. Niitä oli ihan jatkuvasti. Eikä siinä mitään. Hieno eläin. Se oli semmonen reisu ja semmonen video tällä kertaa. Kiitos kun katsoit tähän asti ja voi niitä muitakin videoita katsella mitä mun kanavalla on ja sillain. Ja saa kommentoida, peukuttaa ja vaikka tilata tää kanava, jos siltä tuntuu. Ei mitään, se on moro!